tärkeää työtä. Tuomo Tumme-Melto, joukkueen johtaja. Sieltä esille vaan Mikko Ryde-Rytkönen. Ja Jarkko Paapi-Matikka. Yes! Hyvä IPV, aivan mahtavaa. Pelijohtaja Pek, onneksi olkoon. Ja pelinjohtajana varmasti analysoit asioita laajemmin, että mikä teki mielestäsi IPVstä sarjan nousija? No niin, kiitos. Kyllähän nämä miehet, tai osa poikia, niin nämä olivat tämän sarjan parhaita. Me mennään ostamaan jäätelöä tuosta, kun se irtojätski kioski tuossa takaa. Joo, menkää vaan. Löydät sieltä pian. No minä on tässä. No todellakin. Kapteeni Ville Huutanen. Missä sinut? Sieltä toisella puolella. Onneksi olkoon sinullekin. Millainen kausi tämä oli kapteenin näkökulmasta? Kiitoksia, ja kyllähän vaiherikas kausi oli, että alkukausi oli vähän haastava ja siitä sitten joukkueena muutamat kollettiin ja mietittiin asioita. Lähdettiin uusi putke ja tulos oli se mitä tavoitettiin. Hienoa. Mites olen kuullut, että olet ilmoittanut lopettamisen peliuran jälkeen? Mennään vähän tänne päin, ettei lähde kiertämään, mutta niin millainen päätös tämä oli nyt urallesi? No, se oli hieno päätös, että ennen kauden ensimmäisiä pelejä niin tämä oli se ainoa tavoite ja ajattelin, että jos tavoite saavutetaan, niin se voi Miten Petri, miltä IPVn tulevaisuus näyttää? No, hyvältä se näyttää. Nyt kannattajia kävi ihan älyttömän paljon huoneessa. Kiitos siitä kaikille ja saatiin pelattua hyviä pelejä ja kaupunki on hienosti mukana ja tällä hetkellä urheilutoimen johtaja Valkeapää tekee kovasti töitä, että saadaan ensi vuodeksi tosi kova joukkue. Superpesitsee, kyllä. Mites pysyykö treenit ennalla vai koveneeko treenit tästä? Ainahan on vähän varaa koventaa. Elikkä treenit kovenee. Ettäs tiedätte? Valmistautukaa siihen. Jees, hyvä IPV, onnittelut. Pyytää, niin se oli just ilmoitettu, niin kysykää pojat sen verran Ullilla, että saatte ilmoreita kirjoittaa, jos niitä haluaa. Se on aivan mahtavaa, superpesistä taas Imatralla. Yeah! No niin, mitähän seuraavaksi tapahtuu? Pieni hetki.
Täällä lavalla jälleen kerroivat Imatran immet. Ja kuorolla jatkuu nyt muutaman kuoron laulujen voimin. Mitä? Toonika on Imatran impien jälkeen. Vuokset mieslaulajat myöskin. Ja Karelia Singers. Kaikki kuorot laulavat yhden laulun meidän Imatra-päivän iloksemme. Ja noin tässä puolisen tunnin päästä sitten myös Imatran inkeriäkin.